Sitten kartibriefingissä on lyhyt lista tehtävistä, ennen kuin päästään pakenemaan. Jaha. Azarine. Thanks. Kaikki on ladannut, eli lähdetään tuolta aavikolta keskeltä ei mitään. Ja ensin meidän pitää tehtävässä kaksi hankkia toi meidän medevac kautta Arsenal, eli siellä pääsee Arsenalissa sitten niinku varustelemaan. Ennen sitä ei pääse varustelemaan. Sitten hankitaan vähän parempia ajoneuvoja, sitten hankitaan vähän tankkeja ja sitten hyökätään vielä vihollisen beissiä ennen kuin päästään hyökkää lentokentälle, josta pitää sitten kaivaa niin paljon helikopterit ja lentokoneita kuin ikinä pystytään. Ja siirtymään tuonne Northeastiin Point Victoryn lentäen. Ja tosiaan tavoite on päästä sinne niin monella lentokoneella ja hekolla kuin vaan pystytään. Eli kaikki, jotka vähänkin osaa lentää, niin tänään hypätään puikkoihin. Jahas, jahas. Sitten jos ei ollenkaan osaa, niin sit saa mennä niin kuin matkustajaksi. Helikopteri me saataisiin saada liikkumaan paikasta A paikkaan B. Laskeutuu ei tarvii. Sionnolla sama, että helikopteria pystyn lentämään, lentokonetta todennäköisesti en. Joo. Ei tommonen niin kuin nopea setti. Kohteesta toiseen nostaen koko ajan niin kuin taistelukykyä, sitten airbasein lopuksi ja pöllittää sieltä kaikki koneet ja lähdetään helvettiin. Saikohan se advanced laivan eli inkemä otettua pois päältä? Joo, se on klienttikohtainen. Pistä vaan itse tätä pois päältä ja se on siinä. Oh boy, ei vissi ole hota siinä. Tuli laarmassa. Oliko armikaalla mitään tähän kohtaan? Vaikuttaa, että ei tämä vaadi nyt sen kummemmin suunnittelua. Tämä ei vaadi. Tämä ei vaadi. Ei kun mennään. Joulumieltä. Nimenomaan sitä. Ui, voi vittu, ketkä sai olla lumiukkoja? Päänäköjä. Eiku, on ne medikit vai? Medikit on lumiukkoja. Medikit on noita. Komiata. Oijata. Tää maisema on häiritsevä. Tää on hämärä. Saanko joku tässä ajaa ryhmäkuva ennen kuin lähdetään reissuun? Joo, kyllä. Huutelen samalla partioita. Dantalas, keltainen. Akaichi, punainen. Rendurok, sininen. Ryge, sininen. Jumalaa. Siini, punainen. Armika, mä oon seuksena tässä niinku ohimennen, mutta mä tuun teidän mukana. Okei. Okay. Eiköhän siinä lähinnä, että yritän jakaa näitä, millä on medikkikykyjä tässä, niin... Joo, mulla on muuten väärä ikoinen näkö, mä en oo medikki oikeesti. Ok, no sit disregard. Yes. Tän mut sinne keltaiseksi. Saadaanko me suunnilleen 4 hengen porukoita? Ouli, Hunter, come on, menkää vaikka punaiseksi. Easi, Shio, no siniseen. Josko jokaisen arvoksi medikki? Tulkaa mulle keltaiseksi. Kun ei niitä oo kaikille. Mitä se lumiukko puhuu? Onks mä lumiukko? Se puhuu 4-4. Johnny, ei kun... Sit loput on... Ei kun mä tarvii vielä yhden. Johnny tulee mulle vielä keltaiseksi. Ja melee sitten joko punaiseen tai siniseen oman mieltymyksen mukaan. Kelepaa. Lähinnä sillä, että jos tulee vaunuja, niin meillä on sitten tuota niinku 4 hengen miehistöjä valmiina niihin. Joo, eipähän siinä. Sitten vaan prätkien päälle ja lähetään. Johtajalla on toi punainen vaunu siinä. Ai että minun kyytti on uskallistu. 3.20. Sinun kyytti, hurja mies. Ja tei kovemman rallin, mihin bonkasin tältä. Noniin, kuinka monta volttia vedetään? En tii. Vai onko se barrel roll se ensimmäinen juttu? Semmonen, huskijono.
No niin, sota 320 muodostelma. Suklaajono. Joulu Mad Max. Mä oon kyllä jotenkin Sami Villin näköistä. Vittu lumiukko painaa tuvaata mulla, kun mä en tiedä. Tämä on erilaista arvoa. Kyllä, kyllä. Siitä pohja on nyt päässyt kovemmin. Ui saatana, jotain lepipäin. Tämä on kyllä Mad Maxia nyt. Jumalauta, minun ohjeet menee. Niin, tässä oli turpoki. Joo. Ei voi mennä täysiä, silloin muotoa ei voi korjata. Onhan tää nyt huikeeta. Onhan tää kaunista, kato. Ei saatana, kun nyt tää tulla eteen. Niin kyllähän me tässä muodossa mennään oletettavasti, mutta se muoto on vaan häräpallo. Kohde edes. Ainakin kohteeksi epäilty. Sautista sisään. Ajetaanko me siis vaan sisään asti? Joo joo. Tonttu voimaa. Violence of action. Ai tempo, tempo, tempo. Tempa, joo tempa, kyllä, nyt tempa. Painetaan sitä shiftiä. Onks toi muuri? Ei, se on vaan jotta ruohon. Mä ajattelin, että voinutkaan vetää täysiä läpi, se vähän sattuu. Ja ulos. Kontakti Northwest. Onko compoundissa vai ulkona? Epäselvää. Kohde ajoneuvo suunnassa 310 muurin takana. Ai saatana. Sellainen valkoinen iso rekkasi täällä, käy tuhotko? Punainen koukkua iististä eteenpäin, marsi mars. Punainen. Mennään eteenpäin tuota. Missä kait? Tästä tuut. Kontakti suoraan west. Yy vittu, otin lämmin. Keltainen eteenpäin kohti sitä ajoneuvoa. Onks tää KRK-kota vai mikä toi oli? Sinisestä on yksi nyt pahasti maissa täällä ajoneuvon lähellä. Eli siinä Tassarinen rististä 50 metriä tuota Southwesti tarvii medikkiä. Anteeksi, voiko toistaa? EAS tarvii kipiä, sininen. Ja Tassarinen punainen merkki. Punainen näkkees. Sininen, otetaan lääkintä tuonne Tatsarinen merkille. Laittakaa, jos täällä on keipsi, Control M. Joo, pistän se on torniketin käteen. Näetkö suojaamista? Kiitos. Punainen, puskikaa sinne ajoneuvolle. Missä se ajoneuvo on?
teidän vieressä muurin takana. Ne on punainen ajoneuvolla. Rykee, missäs mennään? Tulkaa tänne Nortti. Jos jollain vielä kontaktia, niin raportoikaa. Nyt näyttäisi rauhoittua ainakin omasta perspektiivistä. Hunteri, Northwestis, viereinen compoundi. Siellä ryömis yksi ukkeli tuonne taakse piiloon. Onks toi meidän easy compoundi tutkittu? Se on se. Mennäpä sinne silloin meidän medikkuvarat. Koitti, otetaan se, että tää nyt olisi nyt valmis, niin aloitetaan nyt se väläppäys vielä tästä. Oliko se, että tässä piti nyt arsenaalista vielä säätää? Joo. Joo, saa jos haluaa. Hunteri, samanen kompaa. Tässä meni lisää tarvittaa värt. Eli meistä Northwestiin kompaa on siellä vihollista. Täsmä. Tuhottu yksiällä, ainakin yksiällä keskellä. Katoppa, nää on taas ainakin äsken tarvitaan, en ehkä ennä. No enää ei... Mä oon jostain sitä täysin kunnossa, mä en tarvi apua enää. Joo. No, hyvä, sininen, mennään vestiin tuonne valkkaan ajoneuvon luokse. Siinä on sinun edes. Pitääkö lähteä moppaamaan? Ei viitetä, otetaan tää ajoneuvo ja takaisin niille Mad Max-vehkeille, niin otetaan tästä irti ja irti Nortti. Eli irti. Mä otan sen ajoneuvo haltu, ottakaa te ne mopot. Mopoille. Komentaja ajaa Worgia. Törkeä hino kivääri. Varmasti tämmösiä kivääriä. Ja tosiaan Worgissa on sitten arsenal ja se on myöskin respa pointti jatkossa. Pitääks se deployata, että se on respa pointti? Ei tarvi, kunhan se ei vaan tuhoudu. Inkset. Tykkään tästä, kun selasin läpi, että missä mun granaatit ja sitten mä luin Explosive Snowball. Kai joku toi ylimääräisen ATV, kun mun on vaan räjähti. Tuplat pystyy istumaan noissa. Plus johtaja ATV onkin ylimääräinyttä. Jos joku löytyy RPG 4-2 heittimeen, niin mulla on 3 rakettia lisää. Armikaa rykee, mihin suuntaan haluaisit irti? Nortti. Worgin keulan osoittamaan suuntaan. Onko joku, joka ei ole valmis liikkeelle lähtöön? Lähetään liikkeelle. No nyt on se Mad Max meno saata. Nyt on. Joo, vähän vaan tässä... No joo, tässä Worgin oikealla puolella vaan. Silleen sopii just. Worgin rekisterinumero on, että I break for nobody, eli älkää tulko siihen eteen. Sininen, tulkaa Worgin oikealle puolelle. Aikaa, et se on pihalla ku lumiukko. Korjataan Northwestiin. Kyllä se vaan perkele kovaa päästelee. Ja suoraan Westiin. Tää on niinku osastolennon alkee, kun vetää Mad Maxia tommosen kuorvarin kanssa. Tässä on joku pikku tonttu, joka soittaa jotain huilua hirveellä hämyyreillä tuolla lavalla. Pitäis. Kyllä, ja tulta. Ja tappuraa. Eli tässä... Ei kun
jotain misteliöksiä ja mitä näitä. Lumitykki. Saatana, kun tää heittelehtii tää värkki, kun ei osaa ohjata. Ai, ylikovaa. Seuraava kohta edu vasemmalla. Korjataan southwest. Hui vittu! No niin. Rocky Hero soima. Wipe out. Ei tullu kuin kolme haavaa. Hyökkäykseen. Ho ho ho! Ho ho, motherfuckers. Joo, jäähän tähän. Joo. Älkää tuhotko vihollisen ajona, vaan yritämme ryöstää ne. Joudun paikkaamaan itten. Terve, mä otin hyvät voltit. Paikkaan päätä just. Koitti tästä suoraan Salttiin, me ollaan siinä pohjoisella Power Stationilla. Tästä on noin 100-150 metriä sinne kohteelle. Punainen otetaan tähän oikealle puolelle. No, joku paikkas, mut hyvin nopeasti. Joo, keltainen keskellä, punainen, vasen, sininen, oikee, pidetään sen äskeinen. Mä ainakin täysin kunnossa, en tiedä onko teoksen hommia vai mitään hommaa, mutta on kunnossa. Joulun taika. Medikki pystyy aika lujaa. Joulun taika. Oot kunnossa. Hyvä. Missä ryke olet? Jees, joulun taika, eli sininenkin mennään vasen saatti. Vihollista edes parista metriä. Jostakin kontakti punaisella. Saatista. Punainen, mennään sinne isolle kiville saatvasti. Keltainen suoraan Eastin kontakti. Savimaja. Tuhottu, jatketaan. Sinne otetaan southwestin niin tänne ryhmityksen oikealle puolelle. Sininen, siinä on ihan hyvää suojasta maastoa ja jotain rakennuksia aurinkopaneelta sillä suoraan teidän southissa, niin puskakaa te sinne. Siinä on pieni kuupare, niin pitäisi olla suojaa tuonne southeastin päin. Sininen. Keltainen southeastiin tuonne kiviä tähän sekä keskelle. Ajoneuvo sinisestä suoraan southiin. Punainen. Joo, southeastissä myös ajoneuvo. Joo, ne me otetaan. Punainen, hyökätkää sinne Eastin compoundille. Sininen, hyökätkää tonne Southin compoundille. Punainen. Tyhjy. Keltainen, me mennään tuohon toiselle Southin compoundille, eli perässä mars. Vittu kun loppupanokset. Kiitos. Kaksi ilmaista. Loppupanokset sopivalla hetkellä. Ota takanurka. Takanurka tyhjä. Siellä on muuten vihasta jatka. Jotta heitä sitten räjähtävän lumipallo. Eassi on paikka. Eassi on jo respawnannut, kuollut. Tulossa sinne päin. Kopi. Punainen sisäpiha tuottu, jatkaa. Southin talossa. No, siellä on omia. Oma.
mä menen tähän Nordin talo. Lenkka, ootko jäänyt minne? Vähän tien takana heti savu. Nordin talo, putsit. Hyvä, siinä jatketaan putsosta. Tästä mun paikasta suuntaan 160 sisäpihalla vihollista. Juttana, sekaisin serverillä. Respawnissa olisiko ohjeet? Kyllä, ota quad paikki ja siirry Thompson kylään, siellä on taistelu kesken. Punaisella auto hallus. Kuitti punainen. Pitäkää asemia. Kontakteja su- Kuitti suuntaista 21. Alha. Danny, ootko missä? Danny takalinjassa. Keltainen, pusketaan nämä seuraavat talot tähän sauttiin vielä. Sininen, siivotaan tuo seuraava kompadi, suunta 156. Joo, 150-sessä tuli vihollinen ulos, sain ammuttua. Punaiselle ei varsinaisesti mitään nyt tässä vaiheessa yritetty. Kaikilla on nämä omat compoundissa, niin kunhan kaikki saadaan selväksi, niin sen jälkeen päästään jatkaa tilannetteen selvittämistä. Jos teillä on ajoneuvo punainen käytössä, niin kierrätkää näitä niin kuin aluetta ympäri ja tuhotkaa sitä vihollista, mikäli sitä näette liikkuva. Punainen. Jakaan, löytyykö kylä? Joo, suunnistan. Komstowerin kautta. Rykähakkeet on A-Nordista. Joo. Hyvä, sininen pysykää tässä, rykähakkeet A-tosta Nordista. Danny, mä haluan löytää ykkösen merillä. Keltainen ajoneuvo nousee. Jona voi ottaa ajoneuvo myös Nordista. Hyvä, Jakaan, suunta oikea. Puolustuskylä saa länteen. Oikein. Lähtikö armi kai liikkeelle jo? Joo, mä evakoin omaan partioni tuonne Warwickin luokse. Oliko siellä vielä paljon siivottavaa sininen? Ei, sinisellä on ihan hiljasta jo. Koitti sitten vaan ajoneuvot mukaan ja takaisin Warwickille. Onko Warwick North Eastiin tuolta kylästä? Aika lailla suoraan Northiin. Siellä on se Power Stationin merkki tai mikä tuulimyllymerkki, niin sen luon. Kuitti. Armikai tarvii paikkausta. Ryke, me tuodaan täältä yksi auto meleen kanssa. Joo, kopii. Sinne Warwickille. Oikein. Annat sä vähän suuntia. Joo, just sinne päin, vasen, ja joo, joo. Joo, siitä suoraan. Vasemmalle hiukan. Ottakaa mä hyppää kyyttiin, tulette!
saapuu tähän autoryhmittymälle kohta. Armikai ottaa haltuun miehen. Onks kaikki hyvin? Jakali, liity punaiseen. Joo, mä rastan just. Tsekaa, etsi vihreä savu. Erkka 6. Jaa, ei mitään, etsi vihreä savu. Onko kaikki partiot irti ja Warwickin luona? Punainen. Keltainen. Joo, sininen saapuu rykestään jo kuulun. Raspoi. Noni, jes. Mikä? Ryke mikä tää ryke vaivaa? He tai tekee komeita temppuja. Saako sitä rekalta haettua ammuksia? Rekassa on arsenal, täysi arsenal. Go nuts. Jumalauta. Joo, täydentäkää paikatkaa. Liikkeelle lähtee 3 minuutin päästä. Ja sitä arsenaali käytetään. Interaktion kautta. Ei se menu. Rykkiä pötköttää täällä, mistä Erkka äsken lähti. Mä annan medikali. Älä anna mä respsiin. Kuulen kyllä. Mä en löydä sitä palloa. Täältä takaa siitä. Tuu edemmäksi. Vittu, missä se on? Mä en nyt kyllä tajua tätä. Vaku pelkää köyttä. Ei se interaction menee tota. 2 minuuttia liikkeelle lähtöä. Jako saapuu tästä just. Interaction sautista. Aikamoista. Ja homma jatkuu nyt sitä, että jokainen partio ottaa vähintäänkin yhden nyt niitä aseistettuja ajoneuvoja. Voitte omaa harkinnan mukaan pitää myös niitä quad-paikkeja mukana. Vähintään se ampuja ja kuski niihin kaikkiin ajoneuvoihin. Ja jokaisella partiolla on yksi sellainen. Mä menin Ryke tähän ampujaksi jo. Armakai, tsekaili paikalla. Ajaa. Oliko se nyt punaiseen? Kuuliko oikein? Oli punaiseen. Do we have a medic? I need medication. Liikkeelle lähtee 60 sekuntia. Taulu. Mikä meidän pläni on tuossa? Otetaanko me quad-paikkeja kanssa? No niin, siinä nyt mennään. Blam, blam. Et kun tarvii kuskia ampuja, joka on se hunteri, mutta sitten... Liikkeelle lähtöä 30 sekuntia, valmistautukaa ajoneuvon nouse viimeistään tässä vaiheessa. Hetken kuluttua Warwick aloittaa liikkeen southwestiin, hyökkäämme kohteelle westistä korkeaa maastoa ja ylivoimaista tulivoimaa hyödyntäen. Toivon mukaan pitkään näkyy yhteyttä myöskin. Se oli Jakkalikin meidän tiimissä, joo. Tulen quadbikeil perässä. Sinä ja Warwick liikkuu. Ryhmitys taas Warwickiin. No, otat on tällä kertaa vasemmalle puolelle. Siili, kuulitko? Ja, mitäs? Tulen quadbikeilla perässä, en mahtunut kyytiin. Joo, sain. Joo, kuitti. Hunteri on mun varaa.
Selvä. Kuori kääntyy westiin saavuttaessaan tieuran. Ja Akatsi on sitten mun varajohtaja. Tari tietää, että voi tulla lähtöä aika nopeasti. Kyllä. Mut siinä vaiheessa onneksi Siili on luultavasti jo palannut. Joo, joo. Seuraavasta risteyksestä käännymme Salttiin. Tästä seuraavasta mutkasta ajamme sitten suoraan läpi tänne westiin. Eli breakout tieuralta westiin. Avoriviin. Sininen oikee, punainen vasen, keltainen takana. Shiny and chrome. Muillekin kuskeille, niin control page up ja page down, jos ei näe ikkunasta ulos. Todistakaa. Hieno oli. Kohta edessä, urku auki. Kovia paketteja, niin paljon kuin piimusta lähtee. Siellä kohtaa ainakin yksi vaunu mahdollisesti tyhjä. Joo, vaunut pitäisi olla tyhjiä, meidän pitäisi ne kaapata sieltä. Vesitorni alla. Sisällä vihollista, siellä ovet aukeaa nyt koko ajan. Sinisellä yksi auto räjähti. Kylän keskellä jalkaväkeä. Pohjoispuolella. Harmi kai punainen pyytää lupaa iskeä tonne eteläiseen compoundiin. Joo, saa suorittaa. Kyytiin. Joo, missäs meidän ryhmänjohtaja? Joo, korjaa vaan, kiitos. Punaan, ottakaa minut kyytiin tässä matkalla. On tää aakella puolella. Sakali voi ottaa kyytiin, mä tuun kuorpaikilla perässä. No niin, vitu hyvä koko. Hienoa toimintaa.
Ai. Tuo ei tuntunut hyvältä varmaan. Mikä se oli? Voi aika pysähtyä tähän. Mie oli sen jalkaväke edelleen siellä kylässä sinkojen kanssa. Okei, punainen ilmeisesti tajoo ajoneuvos paskaks. Onks täällä joku hengissä vielä talautu? Ei, kyllä me otettiin sinkoa. Joo, jos näette, siellä on kaksi semmoista pientä vesitornia ja semmoista sinistä pönttöä jaloilla, niin tota, niiden keskellä on vihollista. Yksi tai kaksi. Kyllänks? Sakaalikaa. Rykä? Rykää täällä saatussa punaisen kanssa. Okei. Okay. Sakali ei kannata paikata. Otin respan, ei antanut muuta vaihtoehtoa. Omia. Onko se sininen, mikä meillä on siellä Nortissa, Northwestissa, siellä tankkien luona? Vai mikä porukka siellä? Sininen täällä on. Joo, sininen. Onko se turvattu jo se alue? Ei vielä. Kuitti, onko siellä yksi tankki vai useampia? Siilit Sakali, nimehuta. Joo, Siili. Mä oon täällä meidän raadalla. Ja no. Hunteri tässä Siili vieressä. Raadalla. Oli. Joo, Akatsi on nyt tässä. Joo, paikalla. Abramsin turussa. Hyvä, punainen. Kaikki henki liikkuu. Jatkako? Siellä on yksi mies tappia. Sininen, että ajoneuvoilla on, tai ajoneuvolla siinä hangarin vieressä, niin on yksi vihollinen ilmeisesti. Ulkopuolella. Kurkit sitä kohti just. Hyvä tuhottu. Vähän kipeä. Onko se medikki? Punainen, onko meillä medikki? Joo. On. On tulee. Punainen Night Vision ja laseri päällä. Oisko? Sili. Toista. Saako laittaa Night Visionit ja laserit? Joo, aina mennä. Sininsä maahan. Siinä aika lailla kuollut tänne edespäin, mä en nyt yritä nostaa porukkaa. Ja koska kylän sauttipää on nyt hallussa. Joo, punaisella on Abramsin hallussa etelässä. Okei, eli yksi Abramsin hallussa. Vaunulla. Joo, punainen ja keltainen, puskakaa sinne Norttiin kohti sitä sinisen asemaa. Eli ne on nyt jossain siellä, missä on semmoinen iso hangari. Ja tuo moskeijan torni, niin siellä suunnalla on kovassa kontaktissa niiden jämät. Niin puskakaa sinne, siellä on yksi tankki lisää, se pitää saada haltuun. Joo, punainen ottaa tämä Abramsi siihen käyttöön. Montaks siihen mahtuu? Hyvä. Varmaan 3, mitä tähän menee? 4 mahtuu, mutta Loaderi on turha. Sä etten mitään. Joo, se missä Flare nyt yläpuolella, niin siellä on tosiaan sitä vihollista. Ja omia, mahdollisesti vielä sekaisin. Ketkä nyt ei mahtu? Ketkä ei oo kyllä? Mutta observoin ainakin vihollista siellä etiin siellä norttipuolella sitä, siitä Floresta. Siellä on ainakin ryhmällinen vihollista siellä Floreita tuossa rakennuksessa. Tai sitten mekin perään. Joo, tai sitten mekin tuossa rykempään, totta ei. Oliko punaisella medekissä takilla? On. Eassi. Milläs päin nyt? Eassi, respawnas. Oota, tarvii medikkiä. Me ulos. Tähän valkoiselle autolle. Ryke. Joo. Siili, Sakali valmis. Joo, mä tuun vaan tänne sivummalle. Ryke, mihin mä tulen?
Punainen tulee tankin kanssa etelästä sinne pohjoiseen, mihin vipetti, niin Tomin käsin. Joo, meillä on tässä, mäkin on ulkona. Mikähän se tää mysteeritalo oli, missä se pataljona vihollista piti olla? Joo, valmis. Mites? No joo, tuu vaan. Punainen lääkintä suoritettu vatvoilla. Armikaan osoittaa nyt laserilla sitä rakennusta, minkä takana on havaittu se ryhmällinen vihollista. Sieltä niitä juoksee tätä vastaan. Cool. Tulee myös joku ajoneuvo sieltä nyt. Ajoneuvosta tiputettu ampuja. Laittakaa kaikki laserit päälle tässä vaiheessa, niin ei tuu Blue on Blood. Punainen, jos teillä oli se tankki, niin tuokaa se kohteen iisti puolelle. Siinä on avointa maastoa, mikä ylipäänsä vaikuttaisi sinne. Tulkaa pois sieltä päätieltä ja kohteen iisti puolelle koukkua. Lähemmäs tätä War Rigia. Kuit. Mikä se on? No niin, punaisen vaunun siihen seis ja tuhoatte kaiken mitä siinä on siinä talon luona. Laseressa kaksi ryhmää vihollista, saa suorittaa. Täällä on niin vitusti lasereita, että mä en tiedä mikä on teille. Suunta 290, vaunun torin suuntaan 290, kaksi punaista ajoneuvoa ja vihollisen jalkaväkeä. Keulan suunnassa nyt. Juuri siellä minne ammutta. Mihin vai? Yritetään nyt hyökätä sinne ja ottaa se toinen vaunu haltuun. Oliko Hunter OK? Etene vaan, Ryke, jos pystyt. Tap. Etene vaan, jos pystyt. Joo. Mitä sanoo laserissa ei päällä? L. Sitten siili aina kunnon komentoon valmistaudu ajamaan yli. Jaha. Onko siellä sisäpihalla vielä se toista Abramsia, kun mulla ei oo enää visuaalia siihen? Vesitornille jää yksi Abrams. Se on tässä alussa just sen puun takana. Noi, mä sain sen jo. Hyvä. Pohjoisessa näkyy myös kolmas Abrams tänne, mistä vihollista tulee vielä. Kuitti, eli joka partiolle yksi Abrams. Abrams kuski tiedottaa tulkitti ajoneuvossa, jos tulee vammaa. Käyttäkää hyvin. Tekniikaali pohjoisesta. Kyllä. Hyvä, sininen mars pohjoisen, otetaan se Abrams sieltä. Keltainen, pystyttekö te paikataan se kolmannen vaunu? Teknikaali tuhottu. Toista. Teknikaali tuhottu. Kiitos. Joku ryhmä, jos siellä oli nyt visuaali siihen kolmanteen meidän omaan vaunuun, niin ohjeistakaa se keltainen sinne perille, mä oon liian kaukana. Joo, sininen on sen silmässä. Eli keltainen etsiytykää sinisen tykö. Kopy.
Ja keltana, jatkatte vaan missä olette menossa siellä, niin tota, se on tuossa seuraavan talon takalossa vaan. Nortti vaan. Punainen nimen huuto, Akatsi. Akatsi. Ouli. Ouli. Puutteri. Puutteri. Siili, olemme kasassa ja hengissä. Joo. Kyllä vaan. Sininen, mun piti respawnaa. Missä te ootte? Ollaan kohteella M-Hamid. Valmistaudutaan liikkeelle lähtöön koko lössin ja 60 sekunnin sisällä heti kun vaunut on mietitty. Keltainen käynnistelee moottoreita. Tuleeko punainen sinne samoin tein? Ei, kun lähdetään kaikki vähän eri paikkoihin. Tämä lienee sinisten paun. Ottakaa kaikki partionjohtajat tässä vaiheessa kartta auki. Siinä. Punan. Mä nyt on se keltaisen partion johtaja, mutta se keltaisen vaunun johtaja, niin tuota... Sä oot nyt sitten se acting partion johtaja, mä oon nyt sitten glorifioitu bussikuski enää tässä vaiheessa. Jaa, kuitti. Kuitti. Eli sitten katsotaan sitä seuraavaa kohdetta, eli se MSMRIR meistä Northwestiin. Saatteko piikille? Punan. Sininen. Hyökkäämme alueelle siten, että MSMRIRistä itään menemä tieura, punainen hyökkää sitä pitkin. MSMRIRistä westiin menevä tieura, sininen hyökkää sitä pitkin. Ja MSMRIRistä pohjoiseen menevä tieura, sieltä hyökkää keltainen sitten. Ja vihollista ei saa päästä pakenemaan alueelta. Taistelurekan sijainti on Eastiin MSMRIRistä. Mä menen punaisen mukaan. Punainen sai. Eli piiritetään alue ja sen jälkeen yhteinen hyökkäys. Keltainen voisi vähän odotella, niin tuota, menkää keltainen punaisen mukana sinne. Niin irtaudutaan sitten sen military basin kautta, mikä on siitä North Eastissä, niin sinne omalle tieuralle sitten vähän myöhemmin. Ok. Mut partiot omaan tahtiin sinne niille T- tai Y-risteyksille, mitkä on siellä omien tuota tieurien päissä käytännössä. Tarvitaanko me rykeä tähän lataajaan? Saa siirtyä ilman erillistä käskyä. Ei tarvita. Onko meillä vielä niitä KK-ajoneuvoja? KK-ajoneuvoja? Ei! Tai ajoneuvoja. Siis lataaja on ihan turha. Niin tuota, mut voi ottaa niitä autoja, jos... Joo, mä olen tässä ampujana nyt kumminkin. Taisi olla, että niitä kaikki on nyt kiinni noissa vaunuissa. Onko Commanderistakaan mitään hyötyä? On, no Commanderi on hyvä. Joo, meitä on tässä kolme tässä vaunussa. Ottakaa siinä hetki. Keltainen liikkuu johtoauton perässä. Okei, sieltä on osaa. No joo. Onhan jokaisessa tankissa niin kaksi tyyppiä vähintään kyydissä. No niin, että löytyy sininen. Onko tämä ajoneuvo valmis liikkumaan? Sininen liikkuu. Joo, Warwick pysähtyy tähän, punainen ja keltainen musta ohi ja keulat tonne westiin. Motti käynnistyy. Kukas suunnistaa? No meillä on ryge edessä, se varmaan suunnistaa. Mun ei tarvitse saanut tehdä yhtään mitään. Ei, mä oon ajamasta. Ei vielä. Kyllä. Keltainen valmis. Mä melkein väitän, että ei kannattaa lähteä juu... Onks se ollut jotain suuntia? Mahdollista, mutta... Punainen auto tulossa ihan oikeaan paikkaan. Keltainen siinä teidän edessä. Kääntykö torni? Westi suuntaan, vähän voi olla Nortin puolella, mutta ei paljoo. Tie, kunnes löytyy tie, sitten tietä Nortin. Ei käänny torni nyt. Jaa, kun mä oon tuorun ottanut. Se keltainen ja punainen hyökkäys asemissa, sininen ilmoittakaa, kun ootte omalla nyt lähtötasolla. Niin nyt kääntyy jo. Lähtään suorittamaan. Niin sä saat sen lukkoon jotenkin vai?
Ja olisinko mä turnu ottanut, niin se on luki itse, että mut olen paha. Sininen asemissa noin minuutin kuluttua. Hetkonen, sininen asemissa, mitä vittua? Kai meidän piti kuitenkin mennä tonne wifi-puolelle, missä hyökätään. Siis noin minuutin kuluttua. Mistä suunnasta sinisen piti hyökätä? Westi. Westistä. Te ootte nyt tässä, ootteko te mun muodon mukaan nyt? Sinisen tankki painaa täällä keskellä aavikkoa West. Ollaan vähän jaktantu kahteen porukka. Pitääkö se aata meidän mukaan? Mä lasken täällä nyt kolme vaunua täällä Eastissä tällä hetkellä. Onko sinisellä nyt kaksi? Suottaa olla tässä, suottaa olla olema. Tuota en muuta. Voitte selvitellä. Jaa, vähän jyrkevi mäki. Joo. Ja jos tästä ei pääse ylös, niin meidän pitää koukuta aika kaukaa varmaan etelä. No hyvä homma, että pääsee kuitenkin. Se on oikeassa elämässä ihan totta. Kyllä se vaan. What's the hold up? Oliko sininen lähtötasolla? Negatiivi on ylittäen dyyniets. Voitte, me saadaan tältä vielä kolmas vaunu, eli yhteensä neljä omaa vaunua käytössä nyt. Harmika, tähän jää pieni tämmönen näin varasta kuotpaikkia autua, sitten jos tarvii. Voitte. Tämä hetkinen suunta hyvä. Saavumme tielle, sitä jatkamme oikealle, muutaman metrin ennen kuin tulee risteys. Tässä on tie. Herran jestas, minäkin olen kartalla. Olemme risteyksessä. Se ylimääräisen vaunu, mitä meille muodostettiin äsken, niin se hyökkäsi pois ja tie vaan pitkin kanssa. Saitko? Sininen vaunu. Westipuolen yhdisteyksessä. Rätisee tosi paljon toista. Sininen vaunu Westipuolen risteyksessä. Puitti kaikki vaunut. Toteuta hyökkäykseen. Yes, niin. Joo. Mä ajan tohon töppänän päälle, että sehän on syy. Kyllä. Yes, yes. Viippu vaan eteenpäin. Mä yritän katsoa, missä on kohteet. Ei näkyy havaintoja. Jatka eteenpäin. Kevula 283. Jostain tuli jotakin. Tulee musiikkia. Ampuvat kohti punaista. Ei näkö havaintoja. No savua edessä. Avua edes, ei näkö havainneen vihollista. Hidasta.
ja paukkuu ainakin. Joku jo ehkä vaikuttaa. Tästä optikkaa vaihtuu. Joo, liiku eteenpäin hitaasti. Aika lailla ilma-aluksia liikkeellä. Ja se kohteen westpoint. Ammunko? Suoraan eteenpäin vihollinen vielä. Tehtävänä saarta on oikealla puolella. Estää vihollista pakenemasta, eli tieurat kiinni, pakenemisreitit kiinni. Oikealla puolella, mistä ei mihin nyt ammut, vähän ylöspäin. Ei meinaa osu. Mä vaan otti hittiin asemalla. Miten mä vaihdan tähän tykkiin? Vai pitääks toi suunnassa on 76 vihollisia. Jalkamiehiä. Kolme lisää sama tullut. Tää tulla epäsuoraan itse asiassa easy. Morgi ottaa vähän irti. Tuli teet. Jatketaan eteenpäin. No, otetaan me toi otettiin tulta. Suoraan edessäpäin tieuralla oli vihollinen. Siihen tuli pientä blue-on-bluuta, mutta lopetettiin ampuminen. Teillä on kestävä keulu. Ei kai me ammu tuomia. En mä ainakaan ampunut, ainakaan tykillä. No ammutta ohi vissi on. Joo, se oli semmonen, jätä teet hereille. Joo, eikö nuo on näköjään jäätty, vittu kun... Joo, ihan tarkoituksena. Tankit ammuta, niin meidän yli. Meittä. Se meni yli. Okei. Okay. Edessä oleva niinku meidän tankki vai? Mä en tiedä, mutta tuossa edessä on kaksi jalkamiestä ainakin juoksemassa omituisen näköisesti. Näyttää vihollisesti. Se vii sen tankki veistissä laittamalla auto päälle. Tankin raadun oikealla puolella metri, vihollinen. Joo, punainen näkee teijät. Punainen myös valot päällä. Hetkone. Nyt tulee aika lähelle. Niin tulee, ota pakkia. Ai se vaan menetti ampujansa peräänsä. Sininen ottaa tulta. Siinä jos päästään johonkin kumpaan. Johnny, kumpaaksi. Sulle olis kavereita tulossa jos tänne. Jos olisi myös suoja-asema. Se keltaisen vaunu on nyt tuhoutunut, eli vissi se nortti on auki. Eli siirtäkää se, että esimerkiksi se ylimääräinen vaunu, mikä oli siellä, niin se sinne norttiin. Vaunu on edelleen pystyssä. Olikohan se vihollisen vaunu kuitenkin siinä edessä? Ei mitään havaintoa. Oli varmaan jotakin vaikuttaa epäsuojelta. Joo. Ei, lähdetäänkö me siirtyä pohjoisen puolelle? Sony on military basein eteläpuolella. Joo, tuo epäsuora. Joo, kyllä. Voidaan varmaan ilman valoja mennä tuohon. Nyt palaisin joku Night Visioni. Vaikka easy. Joo, pysäytä siihen. Onko ampujalla Night Visionia? Ei oo. Paina plussoja, siis tosta numpadista plussoja ja miinus, siinähän tullu niitä moodia. Eikä numpadissa, niin tota plussoja ja miinus, kun tarpeeksi hakkaa plussoja, niin pitäis tulla niitä Night Visionit. Punainen näkee yksittäisiä jalkaväen taistelijoita, ei muuta täältä idästä katsottuna. Joo, Easilla Tessu kaatu, olen takaisin. Joo, eli numpadi, niin plussa kun hakkaa tarpeeksi, niin pitäis tulla niitä moodia. Kato, nyt. Mennäänkö siellä kummun taakse tuohon vasemmalla vai seuraan? On Night Vision. Ei muuta kuin eteenpäin sitten tuohon harjanteen päälle, niin nähdään taas mitä vaan ammuksi. Sinisen vesti vaan tiedottaa, ei tulla valot päällä, koska otettiin sitä epäsuoraan. Keula koska tullaan kohta näkymään. Koko kontaktin alueesta meidän pohjoispuolella. Ja oma morrikin nyt liikkeellä siirryn sinne military baseen, missä sitä tuota joulupukkia pidettiin aikaisemmin.
tulon suunta idästä. Eli omaan vuoriin idästä sisään joulupukki tukikohta. Joo, punainen. Joku ampui meitä 287. Oi oi, jäi lyhyeksi. Mä menen tohon kivien taakse. Menen silti. Tästä on erittäin hyvä tarkkailuasema, mutta yhtään vihollista ei näy. Yhtään ei näy kyllä joo. Väittäkää, no niin, ettenpä saa ruokkiin. Ampuja pysyt kampu. Toista. Tuolla on vissiin oma tuolla edessä ylhäällä. 0-5-9. Väittäkö se arvulle tyynille? Keula 271 nyt. Ajetaanko vaan tohon mäen päälle itä? Kaikista vaarallisimpaa paikkaa. Pohjoisen vaunulle tiedoksi. Teistä kontaktia suuntaan 310 siellä rakennetulla alueella. 310 rakennettu alue. Tänään vihollista 044. Respawns. Vihollisen jalkaväkiryhmä. 044 tarkistan. Siellä on meidän oma vaunu vieressä. Se varmaan näkee sen. Tulee meille 044. Kato! Ja meille odotellaan tässä, että saatais tuo väkeä. Meidän oma vaunu otti härslaakin. Joo. En pysty varmistamaan vihollisesta, mutta joo, ampuu. Jatkapa. Joo. Oho, se sai osumaan. Ah, siellä on vihollisen vaunu. Pohjoiseen päin taitaa puskea vihollisen T-vaunu sieltä päätieuraa pitkin. Pohjoiseen T-vaunu. Päätien uralla. Hyvä. Osuma. Joo, tänne. Osu. Tänne. 000 pohjoinen. No nyt tulee meihinkin. Tulee meihinkin peruuta. Mä nyt pikkusen tuut, että tuo on vaan spawnasi just tässä meidän eteen. Joo, tosiaan meidän vaunu lensi johonkin parisadan metrin päähän jotenkin. Joo, voin vahvistaa teidän lentämisen. Onko tietoa, mistä keulat suunnasta meitä ammuttiin? Ei oo. Ei, etupanssarin tuli. Keula 266 nyt. Joo, ammutaan. Mä ammun vielä ainakin hyvä kerran tuota. Kiitos. Siitä vaunusta alas vasemmalle on 3 ihmistä kyykkimässä puun alla. En tiedä, onko vihollisia. On ne vihollisia itse asiassa. Mä vaihdan. Onko meillä missään miehiä jalkaisin tällä hetkellä? Kyllä, spawni pointit on menossa meissä. Ainakin ensimmäisen osuus. Joo, ja toinenkin kolmas. Vasemmalla. Siitä vasempaan tulossa. Kuitti, se jalkaväkiosasto toimii nyt sitten sen vaunun lähisuojana. Kuitti. Se on vihollista havaittu ainakin westiin sitä pohjoisen vaunusta. Lataan. Punainen, sininen, antakas raportteja siitä, mitä siellä sautissa tapahtuu. Tulee vihollinen. Ei mitään ihmettä, joku tyyppi suoraan meistä. Joo, lähellä meitä. Mulla on lataus kesken. Menikö tää yhteys poikki? Meni poikki. Joo, tuhottu yksi T-vaunu ja paljon jalkaväkeä vielä tuo läpi. Menevät tien idästä lähtee. Joudutaan puun KK:lla. Sanoo nollaa tällä. Kuitti, vieläkö siellä on vihollinen? Lataus kesken. On jalkaväkeä. Lataus kesken. Kuitti, jatkokaa vaikutuksesta. Ei mitään. Ei se suostu lataamaan, se jäi johonkin limpotilaan ehkä. Ahaa. Sinisen vaunussa ilmeisesti KK rikki. No jos sä pystyt tän lähimmän kaverin... Kuitti siihen. Sininen, kattokaa onks teillä korjaussarjaa siellä.
Korjaus tälle, kaikki ok. Vihollisen jalkaväkiryhmä hyökkää sen pohjoisen vaunuille suunta Southwest tien rapiti. Silli toista. Eli meidän jalkaväkin detachmentille tiedoksi siinä dyyni toisella puolella vihollista ryhmäpeli. Kuita? Kaikille huomioon, punainen punaisen vaunu nousee kukkulalle nyt. Tuli seis. Yes. Ei, siellä on vihollisen vaunu tossa, eikö oo? Missä? Onko se, vai, toi suunta 049, punas, se oma? Mä en punaisen vaunu napsittaa valon jälkeen ampuu. Älkää ajako, ainakaan poo... Toi on vittu vihollinen. Onko? En minä, niin siis ihan musta vaunu se oli, ettei se ollut tällainen vaali. Toistan, älkää ajako pohjoisessa dyynin päälle, vihollisen T-vaunu tulee. No niin, se. Etelästä. Selvä, tiuraa tuli vapaa. Tuh. Joo, kovaa tulee no, se T-vaunu, se ajaa teidän asemi. Joo, nyt, joo. Se meni piiloon multa. Selvä, ajaa eteenpäin. PTR takana T-vaunu. Suunta 260. Suurin piirtein punaisessa saavus. Ihan miten vaunu näkyy, seis. Seis, seis. Meillä on se T-vaunu punaisessa saavus. Vähän kuiden takana, mut pystyt varmaan näkemään. Joo, kyllä. Tiedä meneekö puihin. Ota pikkasen eteenpäin rykä. Siivellä sinkoja, että pääsis ampu kylkeen sitä. Oot ainakin ihan oikeassa paikassa siinä on. Odotellaan rauhassa. Punaisen vaunu ottaa osumaan, pakitetaan pois. Siellä räjähti ainakin jotakin, oliks se T-vaunu? Jos se on tuhottu, niin otetaan pakkia takaisin äskeiseen. Oli se T-vaunu tuhottu. Toinen T-vaunu siellä sisäpuolella. Siitä ensimmäisestä vestiin joku 300-400 metriä. Vestiin satoja metrejä. Meinaatko, että se on sit tuolla jossain 28 suunnassa ton tyylin takana? Jatketaanko siili? No, päästään alakorolle, kun mennään yli. Joo, niistä pohjoisen palaavista T-vaunusta suoraan westiin tosiaan siellä tota, jossain siellä Savimajojen takana, niin siellä on tosiaan lyhyen T-vaunu torni näkyvillä. En tiedä, onko operatiivinen. Näyttäisi olevan, ei liiku kyllä, mutta ihan ehdolta näyttää. Kuitti, mikäs vaunu meillä on siellä pohjoisessa? Jos teette piston siihen tieuraalle, niin saatte sen varmaan piikille. Jalkaväki voisi savuuttaa sen, jos näette sen vaunun sieltä paremmin. Sitä aukesi just niin kannat, että taitaa vähän kommanderiseen luukulla just. Joo, niin sinne ammutaan traceriin ainakin, eli traceriin perusteella voi suunnistaa. Joo, mä ammun sinne. Joo, kai me... Pohjaisen vaunu jatkaa salttiin, kunnes näitä tracerit... Se on oikealla. Okay. Tuliko mennä käsin? Ei, kun sanot sieltä eteenpäin. Minä sanoin, että me varmaan hengähetään. Joo, minä kuulin, että eteenpäin. Ai, pahoittelu. Tää on hyvä, tää on hyvä. Tässä me ainakin saadaan tää ratapiha. Joo, poissa oleva vaunut edelleenkin tracereissa vihollisen T-vaunut. Jalkaväkeen juoksee yksi mies lähellä. East to west. Kaksi. Hyviä osioihin. Hyvä. Toi saattaa olla tuhottu toi vaunu, me ollaan täällä aika lähellä. Se ei ainakaan liiku yhtään. Joo, punaisella tuli se siihen äsköiseen
maan. Missä sitä kontaktia vielä on? Täällä Harvakselta on jalkaväkeä juoksentelee täällä taloissa suoraan päätiestä pohjoiseen joku 100 metriä. Tai tästä itä-länsitiestä pohjoiseen. Saako JV lähteä pohjoisesta puskemaan sisälle ja moppaamaan? Joo, saa. Dani, onks tää tota niinku tota JV-hommia vai tota, ruvetaanko me siirtyä seuraavalle kohteelle? Hetki, hyppäsin vaunusta pihalle, nyt se hävisi se vaunu, jumajesti. Shiona, kuulutko? Mitä vittu? No minä otan respa. Dantala sarmi kai. Armi kai koita pitkällä. Joo, kiitos. Sitten me tarvittaisiin se ryke vielä tähän kuskiksi. No niin, ryke hyppäs pihalle. Se vittu vaunu ja työ hävii sitten, niin mä respasin. Nyt kuulen taas. Selvä. Kiva. Tota, olemme... Joo, minä olen respalla. Sininen vaunu on alueen 59 mäen vieressä. Itäpuolella. Voi pistää rykeä sinne vaunun lähelle. Joo, sinne. Kiva. Se olisi kiva. Se oli kyllä glitchi. Joulun taikka. On. Ja Antalasarmi kai. Tänni kuulee. Vieläkö me nyt JV kanssa lähdetään siivuttaa tota vai rupeisiko tää alue olemaan selvä? Mitä oot mieltä? Kyllähän se selvä on. Tornissa 120 ohja. Eli kaikki vaunut, kokoontuminen sinne Trainyardille, mikä on MSM-riiristä Norttiin. Trainyard MSM-riiristä Norttiin noin 400 metriä. Onko meillä kuski? On. Meillä on kaikki kuski. Kasaan. Selvä, sitten vaan suoraan kohti uudesta. Ei oo. Punainen sai. Älä aja omaa päin. Yes. Vestiin pyydet. En minä tiedä. Niin, en minä tiedä mihin suuntaan. Toinen tankki lähti nyt vähän omituiseen suuntaan minun mielestäni. Mut ehkä tää on ihan hyvä paikka. Eikös pitäis tossa trainyardilla olla? No tää on aika trainyardia jo. Ei kun kato perkele, tossahan se. Älä perkele ajaa se yli. Hyvä. Battlepussi menee ihan viiliksi. Kyllä. Aikanaan Pohjankaan kampuma-alueella ajettiin jotain 780 kapiaisten kanssa. Alkoi kuulua sen, että valmistautuiko hyppyy. Mä anteeksi mitä? Ja vilkasin eteenpäin ihan hirveä hyppyri edes, mutta ei saatana. mä olin siellä monta metriä vaunun yllä ja sit pam, yhtäkkiä se vaunun lattialla. Sattuiko pahasti? Ei, mut se oli yksi elämäni parhempi kokemuksi. Onko kaikkien partioiden vaunut operatiivisia? Punainen vaunu OK. Sininen. Joo, sininen OK. Ja ammuksiakin on niin perkkeleesti vielä. No mutta en tiedä saatiinko uusi vaunu vai mitä. Ei kyllä, ammuksia on vähentynyt kyllä, kyllä tää on sama. Okei. Okay. Joulun taika. Joulun taika. Ryke jäi matkan varrelle, mutta tota me lennettiin taivaalla hetken aikaa. Mä näin pelkkiä tähtiä. Se oli jännä.
Porot veti meidät siellä. Siellä on kolme Abramsia ja jokaisella on pukki siellä kunnerilla. Juu, meidän tätä rekeä veti porot tuolla taivaalla äsken. Kyllä näin on. Tässä vaiheessa inventaario kaikista, jotka kykenee lentämään jotakin, eli yksinkertaisesti juokseva numero ylöspäin. Ensimmäinen lentokykyinen aloittaa ykkösestä, seuraavaan kakkonen ja niin edelleen. Mä haluan tietää paljon niitä nyt on. Saa suorittaa. Siili 1. Retsat 2. Retsat 3. Siona 4. Pakats 5. En ymmärrä laskentaa. Mitä tarkoittaa lentokyky? Pystytkö lentämään? Pääset tuonne victory pointille, ihan samaa millä. Chakal ei. No, kyllä Tommi osaa lentää, Chakal. Selvä, Chakali 6. Päällä 7. Kuitti, eli 7 lentovehken kanssa poistumme tuolta airbaseista. Hyökkäämme tätä tieuraa pitkin Norttiin, kunnes olemme ottaneet haltuun 7 lentovehjettä ja vihollinen enemmän tai vähemmän tuhottu. Oletteko valmiita suorittamaan? Kaikki hippaa. Airbase haltuu, lentovehket haltuu ja sen jälkeen Northeastin Point Victory lentäen niin monta konetta kuin mahdollista vaan. Joo, ja parkerataan nämä vehkeet lähelle niitä lentokoneita, koska mä luulen, että se vihollista saattaa tulla vähän enemmänkin sinne, niin otetaan lentoa heti kuin mahdollista. Kaikki kerralla kuitenkin vai? En edes usko, että kaikki kerro. Mennään jotenkin partioittaa vaikka irti. Joo, kut. Lähdetään liikkeelle. Kun en tiedä mitä teen, laitan respa ja neuvon kärkeen. Kyllä. Mitä, ettekö sitä suojaakka? Sehän näkyy jo, avorivi. Respa ja enemmän pysähtyy. Levittäkää. Jäädäänkö tähän? Ei. Kierretään oikealta. Vihollista checkpointilla edessä. Kiitoradan päässä myös ampujia. Tee vaunu checkpointilla. Niinpä se onkin, tuotka pois. Tracerissa tee vaunu. Tykki paskana. 110 paljon jalkaväkeä liikin. Punaisella putki ihan jalvaunusta. Punaisella on tykki paska. Ehdotan siili, että mennään taakse ja remontoidaan. Tää on vielä perrottu. Oi vittu. Tämä on ihan väärätä puolelta taas. T-vaunu tulee päälle. Nosti ististä. Minä en näe sitä vaunua. Näetkö sen vaunu? Mä en oo vaunu. Mut mulla... Joo, siellä se on vissiin poikittain tai jotain. Mä oon haavoittunut, mulla ei enää siteitä. Oota. Nää tiputan sitten tähän. Kiitoksia. Ja mä aloitan tulkitin sun reppuun. Jos sä näet sen vaan, niin voit korjata. Mä voit ottaa respa. Koska okay, mä en näe sitä vaan. Tulkitti palautettu punaisen ajoneuvon sisälle. En saanut remontoitu. Pystyykö joku? Mä voin katsoa.
Jaas, tulee kohta. Vaikuttaa vähän siltä, toi vaatii se Engineer, tota... Klassi toi tulketti, mitä meillä ei vissiin oo. Easi on taas hengissä meidän vakaille. Ryge on kuollut. Joo, respo. Ryge on tässä vieressä mun. Mikä se tankki nyt liikkuu jonnekin? Saatte engineering skillia, mä pistän kautta. Missä meidän vaunu? En tiedä yhtään missä meidän vaunu on, se glitsastaa jonnekin hevon vittuun, et kysy Danthalakselta. Danthalas, meidän vaunu meni taas, glitsasi jonnekin hevon vittuun. Me ollaan tässä respalla. Kuitti. No, odotellaan tässä hetki. Odotellaan hetki, joo. Kertokaa, miten tällä javelinilla ammuta. Siis laitat ensin Nightvision moden päälle, ja sitten otat mukaan. Joku, siis joku N-modi päälle, sitten otat mukaan. Oot sä määritellyt sen lukkonapui? Ryke, ootko hengissä vai mitä se ruumisaito? On hengissä. Ryke on hengissä. Oota, se on tuo, näkö tuo mikä on, Configure ja Controls ja Add-ons ja... Jaas, olette nyt myös engineeri. Polttari, ootko kuskina tai... Voitte kuulla, lock, target, hold, eli ase... Punainen kuin kuskina, mutta... Sä vähän... Aseveppos tuo keypoint. En tiedä. Mä en yhtään tiedä, missä... No, haluuks jatko? Ase, eli Configure, Controls, Configure, Add-ons, Ase, Weapons. Ja sitten ihan ali, Lock, Target, Hold. Etikö kaveri ottei? Joo, mut kato, tota Ryke on tuossa koulutuksessa. No niin, Tsaka oli takaisin kuskina täällä. Meillä on Ryke hei tankki tossa, mun takana. Miss? Toi. No perkele. Se on vähän rikki. Sitten eikö ampuma? Se on näkö sitä korjattua loppuun asti. Tästä javelini oikein lukottaa. Tarvitsee laittaa siihen Night Vision päälle, niin sit se lukottaa. Noni. Onks punaisen vaunu siis vieläkin rikki jotenkin? Pyrnä ei ole, vaunu. Punainen toimii. Pesti puolella lentokenttää. Oot, mä haavoittun tuossa saatana törmäksi. No niin minäkin, niin minäkin. Onks meillä monta operatiivista vaunua vielä? Vasen sivusta vaan valmiit tulittaa. Danthala, sanotko mulle vähän tota noin... medikaalia? Punainen vaunu, ok. Tuli vähän jotain osumaa, kun tuli tota noin... vaunu. Tää glitsas taas jotenkin hiukan uudestaan. Arma paska. Viepistä. Punaisen vaunu, pääsettekö te siirtymään sinne ikään kuin sitä kiitoradan pään tasalle? Sille sitä pystytään ampumaan sen kiitoradan suuntaisesti. Joo, pystytään. Me pikkupisto tehdään tuohon T-vaunun aluksi. Joo, kiitos. Joo, meillä on täällä miljoona sinkoa, mutta emme kyllä näe sitä T-vaunua tästä nyt. Sinisen ase korjattu. Saatte kiitos, jatkaa. Kiitos paljon. Left trackikin on vähän keltaisella, mutta... No, no katotta. Katotta. Saahan tehty. Isäs suunnassa meillä on vihollista? Nordis. Yes. Tykilaukausta löytyy vielä. No punainen vaikuttaa johonkin T-vaunuun nyt. Se on siellä pohjoispuolella. Miehistö tuli pihalle.
T-vaunu tulee päätieuraa pitkin suoraan kohti. Punainen suoraan teidän edessä T-vaunu, 50-100 metriä. Punainen vaikutetaan. No niin, se räjähti. Helvetin hyvä. Uusi suunta. Suoraan. Oi! Liiku. Punainen, ota tässä inkoa sieltä vihollisen JVltä. No, hyvä. Sieltä tuli sinko. Kaikki on hyvin vielä. Jep. Se oli yksi miehistä. Jalkaväkeä siis siinä. Joo, seis. Singot tuli edelleen sieltä tien päässä olevalta lähimmältä compoundilta. Siellä juoksi singomiehiä. Kato sinne paikkaa, että meillä on joku suoja-asema. Ihan mikä vaan. Enduro päällä lähtikö se B-tankki jotenkin lentoon taas? Oi, sieltä tulee. Mä oon pelastanut. Oho, meidän tankki on tippu sumaa. Oikin tähättä. Tää on just oikee johtaja ajattaa sinne päin ja ampuja ajattaa loput. Kaikki on hyvin vielä. Mennään kattelemaan vaan. Joo, siellä on vihollisen sinkoja on siellä kiitoradan päässä olevalla esteellä asti. Joo, meidän tankki lens MMPin toisella puolella. Jos on jalkaväkeä, niin ei ole vehkeet esiin. Ruvetaan vaikuttaa tuohon vielä sen jalkaväkeen tuolla kiitoradalla. Yksi ja välin punaisen inventorissa tiedoksi. Yksi BTR vielä tuolta on yhden talon takana. Kiitotie itäpuolella tuon compoundin rajan tuntumassa. Siili, kuulitko? Punaisen vaunusta taas tykki rikki. Vähän rauhallisempaa. Joo, meidän resva tuhos ite itse hashtag vain arma jutut. Tuho toinen. Toinen on.
vaunu vasemmalta puolella läntästä koukkaa vihollisen jalkaväkeä. Tää on tässä teidän länsi puolella tuho, niin meidän lännistä. Joo, luulakseni teidän valkon länsi puolella. Hunteri ammui just. Joo, mä ammui just. Ja PMP tuttu. Hunteri, hyvä duuni. Lataa. Joo, ammu H etäs. Mitä? Ammu H etäs. Se on rullamenuus, että tässä on, että luot. Lata Hunteri, se putki ja yritä jättiä lisää ammuksia. Ei ole. Oli hirre rullamenuus, ei. Suunta 055 4 vai. Rakennuksen aukilla puolella. BTR tuolla ja se savuaa, niin vielä ampuu siellä. Kentän itäreunassa. Näkyvyys huono niin entisestä. Joo, just siinä. Helvetistä saattaa. Ylittäisikö vähän tarkennusta tähän BTR-lokaatioon? Sinne ammuttiin justiin sanotu toi kaksikerroksena vaalean rakennuksen takana sieltä. No niin, näkyvyyttä. Jaha. Fog of War on poistunut. Se oikein yllä. Hunteri, mikä sulla on pointti? Joo, anna. No, annetaan olla. Pitäisikö tykillä sinne saada? Ei viitti tuhlata. Paljonko sulla on kuulla? PTR on luolta ampun jalkaväki aiemmin. 17 tykin kuulla. Mitä siellä nyt näyttää, että jos me otettais tää meidän vaunu, mikä on nyt täällä Nortissa, niin jos me ajettais siihen lentokentään siihen Northwest kulumaan kiinni, niin tuota, kuollaanko me siihen? Ette kuole. Ette kuole. Me tehdään tuota. No, natko PTR 053. Suojaamassa. Mitä? PTR 053, mihin ammut se yhden jiivän siihen aiemmin 053. Niin? Niin se näkyy Petterin perse, niin ammut siihen tykiin. Pitääks sinne Point Victorille siis myös laskeutua? Ei vaan pelkästään lentää. Ymmärrän. Mä siinä tätä meidän vaunua nyt se, niin. Se tarkkaan pujat nyt siellä takana, ettei nyt ammu omia selkeä. Kuitti. Tänne eteenpäinkin saa tulla. Joo, mä pajan eteenpäin. Joo, kaikki paunut ja muut voitte pyörittää tänne kentälle. Tätä ottaa niitä lentovehkätä nyt ja viimeistellä tää homma. Nyt alkaa tilanne näyttää ruvennut rauhoittumaan. Seili, ajata. Kyytti, kun asunut. Ajata. Kyydissä, jatka. South East puolella lentokenttää, niin jalkaväkeä vissiin rakennuksessa ja
täysryhmä, suunta 55, lennojohtotornin takana. Joo. Myös noiden helikoptereiden juurilla on ja hassuja vihollisia. Norttiin. Näytäkö tän norttipuolella kenttäalueen ulkopuolella vihollista? Siellä on vasemmalla mulle piilossa vielä yksi. Ouli. Kerro. Ota vielä eteenpäin. Hyvä, halusin kuulla äänesi. Ja katsi onko. Hyvä. Okay, hyvä. Noi, se meni siihen. Hyvä, se on valmis. Eikö, yksi on vielä. Yksi on vielä. Puoli. Hyvä. Pois. Missäs meillä on ne lentolaitteet? Tuolla ainakin C-130 kiitoradan päässä ihan iistissä. Joku ryömii meistä. Mä en näe sitä. Siellä, joo. Lisäks siellä ylipäätään siellä lentokentän Nortti, Northwesti. Kohdalla lentovehkeitä. Sinne ampuu meidän yli. Suunta 160. Ryömii aidan vieressä. Okei. Okay. Toinen nousu jalkeille. 157. Toinen on 20 metriä eteenpäin. Puoli. Noin, hyvä. Kiitos. Night vision on aika kirkka. Siihen tän itäpuolella jalkalle. Mikin takana AT-kaveri. Me ei pystytä vaikuttamaan. Varovainen, siinä on melee vieressä. Onks tuo T-vaunu kerran tuhottu viesti puolella? Joo, siitä 30 metriä oikealle siellä takana jalkaväkeä. Oliko punaisessa partissa lentäjiä? Täällä on kolme yks. Lentäjä, eikö vain neljä? Joo, punainen jalkauttakaa ja ottakaa niitä lentomenopelejä semmosia mihin mahtuu kyytiin. Eli punainen ulos vaunusta ja niitä lentomenopelejä, mihin mahtuu matkustajia, niin kyytiin. Ui, mikä täällä on. Täällä on joulukalustaja. Kiitos punainen reissusta. Täällä on kyllä komeita värkkiä. No. Jotaako joku näistä, tai oliko meillä lentäjiä tässä? Siinä on ainakin lentä. Noni. Puntteri, mä tuun sun kyytin tähän. Ja nyt kun niitä vehkeitä starttaa, niin kaikki ketkä ette osaa lentää, niin menette yhden semmoisen kyytiin nyt. Otaks sä rykeä jonkun? Ei kun Sion ottaa. Ei, Sion on se meidän pilotti. Loput lentokelpoiset, niin pitää vielä tuota suojausta yllä. No niin, Sion, ota joku vähän sit ja konekäänt. Mä en näe yhtään mitään. Hunter North East olis sit. Sulla on varmaan selkä rikki. Suunta. Ja punainen ilmoittaa, että Hunter & Chakali Hindis on yksi paikka. Siona ei näe yhtään mitään, mulla on vaan sininen ruutu. Sulla on joku bugi nyt. Ja niissä on jotain bugeja, pistäkää NVG:t päälle, niin pitäis näkyy. Kiitos, auttoi. Noni, hyvä. Sitten joo. Tänne päin. Otetaanko toi valkoinen? Ota joku mihin mahtuu neljä lenkki tulla tuolta. Tankeissa pitäisi enää olla lentokelpoisia. Kyllä, meillä jo tuli Hindiin mukaan. Okay. Poistuvatko tankkiryyt vai? Valkoisen
Ei vaan tankeistakin evakuoidaan tässä vaiheessa jo kaikki, ketkä ei osaa lentää. Maahan jää pelkästään sellaisia, jotka osaa lentää. Armi kai. Tsekaa. Kerro. Ensimmäinen hindi nousee ylös, me ollaan täys. Pyydämme lupaa poistua. Joo, menkää. Hunteri mars. Go go. Onko maassa tällä hetkellä miehiä, jotka eivät osaa lentää? Oliko tämä käsky Sionalle? Eli kaikki nykyiset lentovehkeet voi siinä tapauksessa ottaa ilmaa. Ui. Ja no, kaikki, sen... ketkä on vielä maassa lentokykyisiä, niin nyt lentokoneisiin mars ja mars. Eli viimeiset lentokoneisiin, koptereihin ja lähdetään liikkeelle. Eli tankeista ulos. Kuka vielä tankissa? Näkyy olevia. Taitaa mennä tonne Migi. Taitaa mennä. Varo varovasti! Ylös! Hei, tässäkin hintis pyörii tuulet. Ui saatana, kiitos. Eiköhän mennä. Sain siili. Supestallin siirtyy notiistiin. Kaikki irti Point Victoria kohti. Kaikki irti Point Victoria kohti. Omaa parasta vauhtia. Ohoho. Onhan suunta hyvä. Joo, kai. Uskoisin niin. Mennään tällä. Joo, ota vähän vasemmalle. Joo, ajattelin juuri ottaa pikkuinen. Joo. Joo, nyt näkyy jo. Olemme saavuttaneet Point Victorin. Jee! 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 Saflaretta. Miten pitkö semmonen tehdä? Säädä. GG. Kulttori, mikä tämä aurinko on, mikä tuli? Mitä vitu auringosta, ne puhuu, ei täällä mitään aurinkoa ole. No, kut. Yeah.